ei saada oikeita lentoja, niin joudutaan keksiä toisenlaiset kyydit. Ja kun saadaan oikeanlaiset kyydit, niin lentokenttä näyttää tältä. Annakin vähän työn kiinni nyt sitten. Kannattaa laittaa sitä. Niin, se on päivä 1. Ollaan päästy kalastelemaan. Tunti vedettiin äsken pikkuvieheillä ja nyt löytyi vähän tutkasta tai kaijusta. Löytyi mielenkiintoisia syöttipalloja ja laitettiin isommat vehkeet vetämään. Switch and baittia vedetään pääosin. Meillä on muutama livebaitti ja sit on noita teasereitä. Riku aloittaa kalastusvuoron, mennään nyt puolen tunnin sykleissä. Katsotaan miten käy. Näyttää hyvältä, kaikki tuntuu hyvältä. Ihanaa. Aivan mahtavaa, aivan mahtavaa. Tätä ne on tultu hakemaan siellä. Aika jees, aika jees. Sääli, et sä et ollut sinä. Mua vaan vähän huolettaa toi siivosokki tuolla edellä. Alright, let's go catch another one, boys. Olaf, what's your feeling? I like it. Excuse me, boys. Mahtava fiilis, mutta kyllä se tuntuu käsissäkin. Oli se kiva. Aivan upeeta. Päivä 3. Aluillaan tässä just laitettiin vehkeet vesille. Ensimmäisenä päivänä
oli tosiaan 0. Eilen Ripe sai 250 paunasen Marlin. Loppupäivästä Ykä sai 250 paunasen Marlin. Nyt on tilanne se, että minä ja Riku vedellään tää päivää sen aikaa, että saadaan kalat ja sit on kaikki taas messissä. Puolen tunnin rotaatiolla mennään. Just oli toisessa veneessä tuplatärppi. Katsotaan miten meidän käy. No hyvin, hän tässä käy, se on ihan selvä. Nyt tuntuu hyvälle. Tätä varten tänne on tultu siellä. Suosittelen kaikille. Mitä hauis? Hauis on aika hellellä. Pitää näköjään alkaa toi salitreeni silleen. Ettei tästä tule mitään. Et usko meinaa loppuun. Mutta kyllä se on nyt sen verran aina potkua saa. Yeah. Thank you. Katsotaan. Nyt on tulossa. Mä haluan nähdä. Mä oon tuota peittiä. Hyvä pössis on. Nyt alkaa olla hyvä fiilis jo. Ei, onko kiinni? Onko kiinni? Onhan se kiinni! Kovaa vauhtia. Otetaan ihan rennosti tässä. Oikein kiva pössis, kiitos kysymästä. Oikein hyvä fiilis. Vähän apoilla. Kahden kalan päivä. Niin kuin sanoin, 2 kalaa tulee tänään. Minä ja Yrtti. Ippölö. Ei huono. No niin, eli nyt eletään päivää 4.
kalastuspäivään 4. Eka päivä tosiaan tyhjä, niin kuin sanottiin. Toisena päivänä tuli 2 kalaa. Ja eilen niin kuin uhosin, tuli 2 kalaa. Rikulle 1 200 paunanen. Mulle 350 paunanen. Ei mitään järkeä, melkoinen mesta. 3 päivää kalassa, 4 sinimarlia ylhäällä. Se ei mitään järkeä. Tän takia tänne on tultu. Ja tänään jatketaan samalla meiningillä. Uskoisin, että rapsaa tulee vielä myöhemmin lisää. Kuka seuraava? Voi huutaa fiilikki, kun mä oon niin kaukana. Ylhäällä. Sehän on kesy. You want to touch him? Come on. Come on. Oh, tätä varten tänne on tultu. Number 2. Yeah! Nyt tuo ei enää tuntunut niin pahalta hampaa. Huomasi heti, että kun eilen sai vähän treeniä, niin tuli vähän iisimmin sillä aivan täpinoissa. Yeah! Hyvä niinku. Oikein. Joo.